No niin, täällä Urkki taas tiettymällä teillä kruisailee kohti tallia. Ja ei muuta kuin ruuvaus jatkuu. Ruuvaus jatkuu. Katsotaan mitä tänään on ohjelmassa. Se Urkki on perhänä. Niin. Mitä jumalauta sä touhuut? Tää? Jätkä ihan yleensyynneen näköinen. Kyllä vasta joutuu odottaa. Mä odotin ainakin 4 minuuttia se. Mitä helvettiä? Joo, kyllä tänään on silleen, että toi Spede niin lähtee sorvaushommia. Mä tain ottaa tosta tankista ainakin noin tarrat pois. Kyllä. Näin ollen tankki on tässä ja tossa tuntuu semmoista pientä kohoumaa sen takia tietysti kun siellä on tarrat tuolla laka-alla. Tuossa on parit lommot mihin me vetään pakkelia, että ei muuta kuin katsotaan mitä hiekkapaperilla saa aikaa. Aika hienothan nämä on retrot ja tollaset noin, mutta otetaan silti pois. Tiedätkö mitä Spede? Meiltä puuttuu tankin korkki. Meinaatko, että pakkausteippi ei riitä? Pakkausteippi ei pidä ja tiedätkö mitä? Onko siellä enemmänkin ruskeita? Kukkuu! Nimittäin täällä on aika ruostetta, eli meidän pitää pinnottaa tää tankki. Tai putsuta. Lopeta se suklaan syötti koko ajan. Ei koskaan. Tää meillä pitää tulla kevyt projekti, niin entäs sitten jos me saadaan pyörästä 15 kiloa pois ja sitten meillä on molemmilla niin 15 kiloa lisää, niin tehopainosuhdehan on aivan hanurilla. Mitäpä olet Urkki, kuule, tekemässä? No niin. Urkki, minä oon Urkki. Vittu sä oot Spedehän. Kuka saa? Huomasitko, Kuka että toi äskeinen, vaikka meni nimet sekaisin, niin silti niin toi videopätkä ei alkanut sanoilla no niin. No niin. Eli no niin, mitä oot muuten tekemässä? Tästä olisi tulossa soviteholkit tuolle takahaarukon akselille. Tieteellisen tarkkaa 50-luvun sorvin säätämistä. Hyvä sormi. Tää on samalta vuosiluvulta kuin sinäkin. Se on neuvostoliittolaista laatutyötä. Onko näin? En ole ihan varma. Mä en näyttä siltä. Voi olla kyllä Germaankin. No niin, tässä olisi nyt nämä standardilaakerit. Nämä oli pikkasen halkasijaltaan ohuemmat kuin mitä siinä rungossa on reikä, mutta sitä varten tehtiin tämmöiset soviteholkit ja sitten ettei niin seilaa siellä ihan valtoimenaan, niin sinne väliin tämmönen putki, mikä on tuota vanha akselin laakereiden se keskiväliputki. Ja koska tää on racing-peli, niin siitä tietenkin kevennettiin vähän sen. Niin kuin huomaa, niin täällä on vähän enemmän. Se johtuu siitä, että pakoputki tulee oikealle, niin tää tulee sitten vasemmalle. Se tasapainottaa sitä. Just joo. Kyllä. Kyllä sä Spede aattelet kaikki. Joo. Tää ei liity siihen mitenkään, että piti saada kiinnitystä tohon noin, vaan ihan Joo. Ihan. Eli nyt kun ajaa ilman käsiä, niin se on balanssissa. Joo. Tämähän oli tosiaan itsessään vähän kapea siihen, mutta kun jätetään vähän pykälää tonne holkkiin, niin sillä saadaan kätevästi se leveyden erotus kurottua siitä umpeen. Kato. Näin. Awesome. Spede Engineer. Mä sanon englanniksi, mutta awesome. Se oli hienosti sanottu. Ja tehty. Ja sorvattu. Teekö muuten Urkki, meiltähän puuttuu korkki tosta tankista. No niinhän mä tuolla äsken haastelin tuolla hallin puolella, että
Voisiko mitään tuolta netistä löytyisi? Katsotaanpa sieltä. Joo. Mikäs vehje tää oli? Tää oli toi... Oi, vitsi toi tankin hiominen aivostuttaa. Tuo oli GSX tonni 100, niin... 180. Niin se on 80. Mä sanoin äsken tuolla, että 82. Mistäkö meinaisit lähteä niinku etsiä? No. Mun mielestä tuo Red Tube, niin sieltä ei löydy kyllä korkkeja ollenkaan. Tässä sitten ehdottais kuitenkin turbokikkeä tossa. Ui. E-mäystä vaikka. Mitäs? No, siinä olisi muuten tollanen. Ei oo hinnankiroissa kyllä. Ei se nyt ihan hirvittävän kallis kyllä ole. Jumat suikka. Pitäisikö tilata toi? Katsotaan, täällä on toi sama. Tossa on tommonen, se on vähän kalliimpi, mutta sekään ei ole ihan älyttömän kallis. Ei, ja 2 avaimet. Joo. Toinen urkille ja toinen spedelle. Nyt. Joo, eiköhän muuta kuin klikataan tosta. Buy it now. No niin, se on tilattu. Joo. Siinä spede vetää rastia ruutuun, ollaan MMAF-sivulla ja Aika paljon rasteja tulee kyllä. tulee aika paljon rasteja, että katsotaan meneekö prosentit ylite tossa, koska aika paljonhan siihen tulee kaikenlaista muutosta. Minkälaisen tuloksen sä sait? No tää ei välttämättä ole ihan ajan tasainen tää laskuri, mutta se näyttäisi 62%. Että se on vähän kyllä enemmän kuin saisi olla. Joo, tää laskuri on päivitetty 2006. En tiedä onko helpotuksia tullut sen jälkeen. Voi vitsi, no. No jarruthan mä jätin tästä kokonaan vielä merkkaamatta. Joo, no. Äsken oltiin Speden kanssa jo aika epätoivoisia, koska prosentti todellakin ylitti sen 50, taidettiin mennä mikä? 62. 62, mutta Spede taisi vähän hätäillä tässä. Spede hätäili, koska Spedellä ei ole niin hyviä laseja kuin Urkilla, eli jätkä oli vetänyt tossa noin niinku traikin. Mä olin vaihtanut sekä 2-pyöräisen että myös 3-pyöräisen vanteet. Eli 5 vannetta tähän. Joo. Eli saamme huokaista helpotuksesta, koska Ne voimme koittaa avaa pois, turvallisin niin. mielin, koska prosentit on tossa noin, eli Vaivainen 46. 46. Se on selvästi alle 5. Ei muuta kuin kohti Joutsan Sopper Showta hyvin iloisin mielin. Mennäänkö me sinne, jos ei saada vettä? Häh? No sit jos sataa vettä, niin ei. Mennään pakettiin. Joo. Mitäs Pede nyt löyti? Kauneus ja terveyslehden. Ei vaan. Sieltä saa kato upean Lumene-setin lahjaksi. Niin. Ja sit, no se oli tässä yksi tämmönen Pirelli Diablo rengaskin uusi, Niin. uusi NS käytetty, se 70. 190, aika leveä lälli. Joo. Onko leveät lällit enää muodissa? No meillä ne on ainakin. Niin, eikä se nyt oikeastaan niin hirvittävän leveä ole. Niin on nykymittapuoli. Niin. Mutta ei muuta kuin katsotaan jos kaveri vastaa, niin haetaan pois. Tehdään. Katos kun löytyi tollanen pinkki Vespa, aika hieno. On, mutta onko entisöity toi Vespa tossa? Se ei varmaan ole ihan alkuperäinen, mutta tyylikäs toi valkoinen penkki tossa. On, ja sitten on tommonen ralliraidatus tossa. Mun mielestä penkki on verhoiltu kyllä. On kyllä. Olisiko joku 70-kuutioinen ehkä? Se voi olla. Olisiko kyllä. 120? Silleen maalaus on kyllä. Tiedätkö mitä? Ei. Aivan helvetimonen nälkä taas. Elikkä kebab-kisa. Otetaan tosta tuoli. Ja kämmenen keskikohdalla. Kuka pitää sitä kauemmin tässä näin? Se on voittanut kebab. Onko kilpailija valmis? Valmis. 3, 2, 1, pidä! Ei, en tiedä. Katsotaan kellosta paljon oli. No niin, tarkistin tuolta ajanotosta, niin 6,2 sekuntia. Katsotaan, pistääkö urkki paremmaksi. Jäikö jotain hampaankoloa, hä? Vähän jäi kyllä. Noniin, Urho Kekkonen, oletko valmis? No, valmiina olla. Noniin, 3, 2, 1, pidä. Oi.
Taisin voittaa kebabin. Uhu. No niin, Spede. Terassikausi on päättynyt. Terassikausi on päättynyt Pappapizzassa, mutta en ota kyllä lasagne enkä karjalanpaistia, en salaattia, mutta otan kebabia, jonka Spede maksaa.